Tervetuloa tämän lyhyen meditaation pariin. Istu siten, että selkärankasi on suorassa ja hartiat rentoina. Pääasia, että sinulla on miellyttävä asento koko meditaation ajan. Voit nyt sulkea silmäsi ja tunnustele tietoisuutta ja avointa tilaa kehosi ympärillä. Tunne paikallaan oleva hiljainen tyhjä tila ja olet tässä läsnä. Kaikki mitä havainnoit on tietoisuutesi sisällä. Tunne tietoisuutesi laajenevan tähän ympärilläsi olevaan tilaan. Tunne avoin tila, kehosi hengittävän ja kehosi liikkuu tyhjässä hiljaisessa tilassa. Tunne tila ja hengityksen liike yhtä aikaa. Sinä olet tietoisuus, tietoinen tästä kokemuksesta. Elä tässä ja koet itsesi tässä hetkessä. Hengitä kehoasi, tunne tila, tunne liike ja kuuntele sen ääntä. Seuraavaksi tunne sydänkeskuksesi. Se on rintakehäsi keskellä oleva energiakeskus ja se on paikka, josta energiasi nousee. Ensin tunnistat olevasi tietoisuus. Jatka edelleenkin sen tuntemista ja tunne samaan aikaan sydänkeskuksesi ja rentoudu tässä hetkessä. Tunne sydänkeskuksesi rennosti ilman yrittämistä. Tunne sen energia ja säteily, joka laajenee ympärilläsi olevaan tilaan. Joka tilanteessa loistat säteilevää valoa sydämestäsi. Tunne sydänkeskus, ole rauhassa. Huomaa tämä tunne ja energia keskellä rintakehääsi. Tunne sydänkeskus keskellä rintakehääsi ja huomaa, kuinka se muuttaa fyysistä kehoasi ja kuinka se muuttaa tunteitasi. Sinä olet tämä suurempi tietoisuus. Voit nyt rentoutua ja havainnoida, miltä kehosi
tunteesi ja ajatuksesi tuntuvat. Ja voit kiittää itseäsi tästä hetkestä.